Nonnimmoista, se on Fingersmall täällä taas tekemässä videologia, kuten huomaatte. Ja täällä kuvaajana on minun tyttöystäväni. Mä oon tänään 20V, 2.D ja ajattelin tehdä nopeasti tämmösen update-vlogin. Tällä hetkellä mä oon Etelä-Savossa, eli en oo kotonani, koska mä asun Salossa. Savo ja Salo on eri asia, pistehuutomerkki. Ja joten mulla ei ole näitä mun kuvaussetappeja käytössä, joten mä en voi tehdä videota tällä hetkellä. Kuten olette huomannut varmaan, niin mä oon alkanut pistämään mun kanavaa takas semmoseen parempaan kuntoon. Mä oon alkanut postaa sinne videoita vähän niin kuin useammin kuin ehkä kerran vuodessa. Ja mä nytten tässä yksi päivä kanssa hankin AdSensen sopimuksen Googlen kanssa, joten mä saan mainostuloja kanssa näistä mun videoista. Toki ne on tosi pieniä tällä hetkellä, kun eikö kukaan katso mun videota, mutta asiat sikseen siitä osalla. Anyways, tulin kertomaan myös tässä näin yhden mulle aika suuren jutun, mikä saattaa ehkä teitäkin kiinnostaa, toivottavasti. Se, kun mä aloitin tämän YouTube-kanavan, on ollut varmaan mun elämäni parhaimpia tämmösiä päätöksiä. Sillä mä en olis täällä Savossa tällä hetkellä ilman mun YouTube-kanavaa. Se suosio, mitä mä sain siellä mun YouTuben kautta, tarkoitti myös sitä, että mä pystyin saamaan sitä kautta semmosia henkilöitä, joiden kanssa mä pystyn olemaan päivittäin kavereita, toisin sanottuna. Ja mä niiden kanssa pelailin ja tein kaikkea muuta häsläystä ja sähläystä ja kaikkea tommosta. Esimerkiksi se Mac Murdock, ketä mun videossa yleensä on mukana, niin on justiin mun YouTube-kanavan kautta saatuja kavereita. Ja sitä kautta mä nyt täällä Etelä-Savossa, tai missä nyt olen. Ja nautin elämästä ihan täysillä. Ja ei auta kuin kiittää teitä. Mä en oo muistanut kiittää 2000 kattosta. Mä en enää muista YouTube-termejäkään. Mun pitää oikeesti nyt saada tää pääkoppa kuntoon. 2000 tilaajasta. Suurkiitokset. Ootte aivan uskomattomia, kun katsotte mun videoita, vaikka mä en pidä niitä itse kovinkaan ihmeellisinä, ja kuitenkin sitten jälkeenpäin tulee naurettu niille omille videoille. Aika halpaa läppää on. Anyways, kiitos tästä lyhyestä vlogin katsomisesta ja nähdään seuraavassa videossa. Se on moro!